Nyt mä menen talliin kuvailemaan vähän mitä me siellä tehdään. Siinä on Henna. Moi. Siinä on Blenda. Emilia on lähdössä maastoon Ilpolla. Ja sitten Nekulla Iiris menee kentällä ja Roosalla menee Veera. Miten? Hän? Joo. Mä kysyin, mutta ei se ole vastannut vielä, kun mä kysyin viestillä. Siinä on Venla ja Pallo. Nekin menee maastoon. Me pidetään Hennan kanssa taas noille pikkutytöille tunti tuolla kentällä ja sitten noin 2 isompaa menee maastoon ja sitten mä menen sitten vielä lopuksi ehkä joskus pinolla ilman satulaa vähän tässä kentällä. Missähän se Henna on? Mä yritän etsiä sitä. Mä en tiedä. Mä voitais vähän samalla esitellä tätä tallia. Elikkä tuolla on kenttä. Sitten tässä on niinku se tallin rehulato juttu, se aula. Tuolla on 2 lammasta. Kun tänne tullaan tänne talliin, niin tässä on tämä varustehuone heti. On suitsia ja satuloita. Ja tuolla on kaikkea muuta roinaa. Ilmoitustaulu, näin. Sitten täällä on se talli. Tässä on tosiaan tuo talli. Tuossa on noin kaikki ponikarsinat ja tuossa on vähän isompia tämmöistä. Tuossa on kaikki ruokintapaikat ja tää on kaikki ruokintakärryjutut ja sellaiset, missä ruokitaan. Sitten mä esitän teille vanhan tallin. Täällä on sitten vanha talli, missä on pari hevosta. Elikkä tää on ollut vanha talli ennen kuin tuo uusi puoli rakennettiin. Tuolla on lampaitten boksi. Ja sitten tässä on tällainen pieni vanha talli. Tuolla on taas se Peppi, joka on niinku yksityinen ja sitten Viivi, joka on kantavana. Niin tällainen talli. Ja sitten täällä meillä on 3 tarhaa. Tuolla on sellainen takatarha tuolla päin. Tuolla on leirimökki, näkyy tuolla kaukana. Ja sitten tosta ovesta mennään Lantalaan. Ja sitten siellä Lantalan tuolla on 1 tarha ja sitten meillä on vielä tuossa etupihalla 1 tarha. Ja uuteen talliin. Hei Henna. Mitä sä teet siinä? Moi. Nyt mä lopetan tänne.